assault rifle. No, just tätä meinasin, että saako näiltä lisää ammua. Tota juuri tässä tarvitsinkin. Lisää kuteja mun assault rifle. Nothing of interest. No ei varmaan ole. Sekin sanoi jo, että nothing of interest. Kaveri tutkii ruumiita. Siis onko se ruumis periaatteessa jotenkin kiinnostava sitten? No niin, yrittää yllättää siellä. Oi, katos! Miten ne mahtuu tommoseen kuoppaan? Jaa, ne tulee sieltä putkien läpi. Haha! Totta, tän näyttää vähän vaaralliset paikalta. Fission injector control console. Override initiated. Mitäkään nyt tapahtuu? Confirm the vision injector is deactivated. Eli sieltä samasta paikasta kuin äsken, Nick. Tosta saada vähän kreditsejä. Saisiko me upattua mitä asetta, koska... Katsotaas. Upgrades ja sitten weapons. Katsotaan tota assault rifle, jos siitä saisi vaikka tämän. Rapid fire module. Upgrades the rate at which the rounds are fired from the weapons. This means more rounds per second are fired, giving higher damage per second, but ammo is used at faster rate. Joo, kertaa vaan. Varmasti lisää noita kuteja menee ja nopeaa tahtia, kun mä otin tuon fire ratein ylemmälle tasolle. Mutta jos se kumminkin auttaisi vihujen nopeampaan tappoon, niin sehän olisi aina... Oh, kattokaa mikä liekki sit tulee nyt, niin! Ahahaha! Ui, sieltäs tulee! Ei tule! Ei tuu mistä! Nätin näköön. Tuli tommoon kunnon suuliekki tohon mun assault riflen pääty. Onko täällä miten? Ei ole. Onko täällä miten? Ainakin waypointin mukaan sieltä tulee... Nää vois kyllähän pistoilla hoitaa nää pikkuset mun mielestä. Joo, ei näis missii mitään suurempaa vastustelua. Tohon isompaa kyllä. Ai, älä nyt raavi. Tässä ei mitään palautusaikaa edes ole. Vaan kaveri sitten suoraan repii mun päätä irti. No, pitää... Oho, katos. Ja mitä heltti on tyypeillä? On se helpompi niinku tietää, koska lopettaa ampumia, jos jonkinlainen helttipaira on sitten pään päällä, mutta... Kun ei ole, niin ei ole. Mitä mie siitä valitan yhtään mitään. Tuolla on se control console. Siinä. Reactor shutdown console. Otetaan pois päältä. Noin. Ja lisää porukkaa. Nyt räjähtelee siihen malliin, että mä en tiedä, mitä täällä tapahtuu enää. Jaa. Mun ei ilmeisesti pidä juosta minkään karkkuun, vaan mieluumminkin torjuu pienen muiden hyökkäyksen! Wow, lataa se byssy! Ei oo mitään hätää, pikkusen tulee tämmösiä otuksia, jotka haluu kaverata sun kanssa, mutta... Ei se mitään! Pitäis vissiin tuota hiiren nopeutta pikkusen lisätä, koska nyt on ongelmia hiiren kääntymisen kannalta. Wow! Ui! Tupla! Vahinko tupla, mutta ei se mitään. Kaikki lasketaan. 15 seconds remaining. 11. Automaattihaulikko, jossa on kaksi panosta jäljellä. Oi. Hyvin laskettu, että kaksi panosta kaksi tyyppiä. System offline. Wow. Follow the waypoints to the elevator. Jonkinlainen sitten elevator. Nyt kyllä tehdään semmonen juttu, että mennään tänne Intex-terminaaliin. Ja ostetaan mieluummin lisää kuteja, koska nyt jotenkin vähän niinku uupuu sekin. Ammunition. Satanen maksaa assault riflen kudit, joten... Ahaa. Selvä. Siis se ostaa täyteen... Jaa. Ei siis yhtään lipasta osta niille, kun siis täyteen yhden ainoan lippaan. Okei, no sekin on hyvä tietää näin alussa peliä, ettei sitten myöhemmin tule epäselväksi, että mitä pitäisi tehdä. Hetkinen, täällä oltiin jo viimeksi reaktorin kynnessä, joten mennään tuonne toiseen suuntaan, joka on ilmeisesti täällä, oisko? Tuosta tuonne.
kaikkein helpoiten tietenkin tämä peli olisi, jos on pistänyt jonkun nuolen osoittamaan silleen niin kuin vaikka ton hahmon eteen, että minne pitää periaatteessa mennä. Niin se olisi ollut varmasti kaikkein helpointa sitten tässäkin pelissä. Mutta se olisi ehkä ollut sitten taas liian helppo jollekin. Jollekin tyypeille. Elikkä tonne pitäisi mennä, mutta miten mä sinne menen? Tätä kautta vai? Ei, kun toi menee ton toiseen. Okei, mun pitää kiertää tuota kaukana sinne. Kaukana pitää kiertää, niin. Tyhmästi suunniteltu laiva. Täällä mä olin jo kerran, kyllä. Joten, tästä juostaan sitten kahden tuplaoven läpi tänne. Jonka jälkeen menemme tuonne ylös. Niinkö? Tuolla me ei olla vielä käytykään. Mutta tämän jälkeen ollaan, joten tänne päin. Hahaa! Uusi paikka. Tässä tulee lisää porukkaa aika lailla. Joo, tulkaa siihen eteen. Oi, selästikin. Hello! Kunnon Schwarzenegger! Nappi pohjassa. Hasta la vista, päivää! Soon red canisters causes them to explode. No, sekin on ihan semmonen juttu, mitä varmasti olisin tajunnut ihan tälleen extempore käyttää. Sitten saa muuten shotgunin, joka on jo tämä shot cannon. Jahas. Tulkas tähän pikkuseen käytävää kaikki vaan. Noin, sinne vaan kaikki kuolee kivasti. Vaikka näkyvyys oli nolla, mutta minun panokset silti osuvat sinne, minne piti. No niin, tota. Ahaa. Eihän se ammu mihinkään sinne päin. Kauhea idiootti tämä meidän sankarimme. Jahas. Ovi on lukossa, mutta tonne ei päästä. Joten periaatteessa tämä paikka oli siis aivan turhaa. No niin. Jos ei muuta, niin löytyy ainakin turhat paikat tästä pelistä. Okei, tossa on muuten lisää kanistereita, tuli vaan mieleen, että olisiko niitten takana sitten jotain kiinnostavaa. Räjähtäis vaikka joku salapaikka tai jotain. Olisitte sitten voinut käyttää noitakin hyväkseen ja houkutella noin vihut niinku lähemmäs ja sitä myötä sitten ampua. No kanisterit tappaa vihut. Aha, laseja. Tuonne lase ei kumminkaan pääse. Jep. On liian lihava jätkä. Frag grenade. Onkohan ne frag grenade sitten mitä? Enpä tiedä. Siinä on taas jonkinlainen logi. Katsotaan mitä logista tapahtuu. Tai sanotaan. Lava burst. No, nää on niitä pikkuötököitä ilmeisesti mitä äsken on nähty. Though Urgibluba. These are not technically alien organisms. Nyt ei englanti oikein suuttaa sitä. Joo, no tässä ei kyllä mitään tärkeetä. No larvoja, pikkusia matoja. Assault rifle, lisää panoksia siis meidän assault rifleen, hyvä juttu. Taas pieni save tähän, ettei aivan pieleen mene. Salee tulee joku pomotappelu kohta, mä kuolen heti saman tien. Joten minnekäs meidän matka sitten käykeen? Räjähtelee sen verran, että ui, perhana. Että tätä myötä kohta päästä, että mitä mun pitää oikeesti tehdä. Jaa. No ei tää ainakaan mihinkään mun mielestä tiennyt. Minkäs semmoseen paikkaan, mihin olisi mun pitänyt mennä? Niin. Entäs täällä sitten, tämä paikka? Se on auki, joten aha, tää ei oo auki. No niin. Door is damaged. We can't go there. Mikäs toi merkki tuolla? Siis onko se, joo, okei, okay, se on ton Intel Intex terminaalin merkki vaan. Siis mappi. Olisiko se hyvä kattoo? Sano, että tonne pitäisi niinku mennä. Okei. Okay. Sinne pääsee siis mistä kautta? Tuolta kautta. Ja tuolta kautta, mutta tonne ei vielä peste.
Haa. Kartta on kyllä kätevä olla tässäkin pelissä. Jos tää idiootti nyt jaksaisi jotenkin juosta. Jos mä oikein luin tätä karttaa, niin täältä ylhäältä ilmeisesti pääsee kanssa. Eikö? Kyllä se näin oli. Hetkinen, oliko se näin? Tosta... Siis, what the fuck? Missä mun waypointti oikein on? Tuolla. Sehän on aivan eri paikassa. Joten... Täältä se mun mielestä pitäisi kiertää. Täältä jostain, mutta eihän tästä näistä laseista ilmeisesti pääse mitenkään läpi. Aika tää kaveri ei niistä mahu. Ei mahu niin, joten pitää kiertää sitten jostain muualta. Kunhan liikaa sitten pyörimistä sitten tulee vaan.